painotuotteiden suunnittelua, videoiden editointia ja valokuvaamista. Tätä kaikkea sä pääset tekemään täällä media-alan ja kuvallisen ilmaisun perustutkinnossa. Kun valmistut täältä Hiekkaharjun toimipisteestä, niin tuleva työpaikka voi olla vaikka lehtitalossa, mainostoimistossa tai jopa pelifirmassa. Käydään katsoa, että mitä täällä sitten muuta pääsee tekemään. Mulla on täällä media- ja kuvallisen ilmaisualan opiskelija Julia paikalla. Moikka! Moi. Mitä sä oot päässyt tekemään täällä Varjassa? Mä oon päässyt valokuvaamaan, tekemään julisteita tai lehtitaittoa, pakkaussuunnittelua, vähän koodattukin on. Ja tosi monipuolisesti. Mihin sä haluaisit ehkä tulevaisuudessa päästä töihin? Pelien kanssa työskentely kuulostaa aika hyvältä tällä hetkellä. Haluaisitko päästä piirtämään sinne grafiikoita vai? Varmaan grafiikoita sekä koodata ja vähän kaikenlaista, että kokeilee eka ja sitten tietää, että mitä niistä eniten tykkää tehdä. Mulla on täällä media- ja kuvallisen ilmaisun opettaja Ari, niin kerro Ari, minkälaisiin työharjoittelupaikkoihin nämä opiskelijat sitten menee? Joo, no monenlaisia eri firmoja, missä on omat markkinointiosastot, että kyllä ne on tämmöisiä media-alaan liittyviä toimistoja, yrityksiä tai sitten ihan mainostoimistoja tietysti ja mediatoimistoja. Vielä myyntipuhe, miksi kannattaa tulla Varjaan opiskelemaan? No tietysti meillä on opettajat tosi osaavia ja henkilökunta ylipäätänsä, mutta että meillä on hyvä henki täällä. Jokainen saa olla oma itsensä ja tietysti täällä oppii sitä työelämässä toimimista myös, että tiimissä toimitaan ja myös me opettajat opitaan niitä opiskelijoilta. Hei, mahtavaa. Ja tosi jos media-ala kiinnostaa, niin kannattaa hakea tänne Varjaan.